pieni niin anekdootti elämästä tuohon äskeiseen biisiin liittyen. Mä kerron aikaisemmin, että meillä oli se semmonen niin itkukurkossa pikainen soundcheckki tuossa aikaisemmin. Me soitettiin äkkiä läpi näitä uusia biisejä, mitä ennen vedetty. Niin me ruvettiin soittaa tuota biisiä. Soitetaan Sä et tiennyt. Ja soitettiin se kappale ja sitten sen jälkeen miksaajamme Petä Knuutinen, joka on tuolla teidän selkeiden takana, niin huustolta, että mikä ton biisin nimi oli? Ja sitten Mikko muistaakseni huustat lavalta, että Sä et tiennyt. Niin Knuutinen se, joo, niin, mikä sen nimi on? Se ei tiennyt. Tosi hauskaa, että oli metal kerran. Silloin meillä oli tosi hauskaa. Tämä kappale on sellainen, että mä joudun antamaan semmoisen varoituksen, että jos siellä keskuudessamme on esimerkiksi diabeetikkoja, niin nyt ehkä insuliinit esiin. Tää on silleen makeahko. Pitäisitkö musta huomioon?